Moro! Tänään meillä olisi luvassa tiimin jäsenten esittelyjakso. Joten aloitetaan ensimmäistä jäsenestä, jonka nimi on Joel Kalliokoski. Kova rattimies itsekin ja tykkää varsinkin luisutella. Ja kaikista paras on se kansan viihdyttämisessä, karaoke ja tämmöiset juhlat. Se on sen juttu kyllä. Ja todellakin ollaan ajettu paljon kilpaakin yhdessä ja muun muassa parkutosta ollaan kierretty monta vuotta semmoisella Fordkaalla. Mutta Joel tykkää Mersusta, joten... Tässä penkkuja pöllytellessä. Onko hienoa koulua? On, tää on joku. Sitä on niinku nuoret pojat, kun tulee vähän luntamaan. No se on hieno. Joo. Kesäkreeniä. Kyllä. Näillä hieno. Tehoilla. Semmonen jakso tällä kertaa. Ensi kerralla esittelemme seuraavan jäsenen, mutta saatte nähdä sitten kuka. Moi.